Suomen Kennedy. Kyllä tässä pärjätä. No, pitäis oikein. Tarvitaan nähtävästi herrasmiehen apua. Minä sanon tässä tälle väelle, joka nyt minua... Hei hei tytä, vähäksi aikaa. Kiitos. Joo, no kaksi tyttöä meni ovesta sisään, kun kävin avaamassa. Totta kai. Asun neljännessä kerroksessa ja kakkoskerroksessa asuu tumma kaunotar, joka on minun kaverini. Me justiin tapasimme äsken. Tämä on muuten sinulle myös, että puhuimme jopa videokeskustelua. Mä kerron sen, että Suomen Kennedy on koskaan puhunut tytön kanssa tälleen, että onko se jotain chattailua tai hän sanoi, että videokeskustelua. Joo, minä asun neljännessä, hän asuu kakkosessa. Samassa rapossa. Hän kyllä on nähnyt minut livenä, kun etenkin TikTokissa haluttiin te tytöt siellä huusivat, te Kennedy live. Joo, mutta tämän tytön hän nyt näkee minut lähes päivittäin Kennedy livena. Eikä ole pätkääkään ihastunut. Ei pätkääkään. Minä olen aivan läpälläni. Sanoinkin hänelle, että hän on naimisissa tai ainakin vakituisesti asuu siellä ruman kaverin kanssa. Siis kaikkihan ovat rumia, jos verrataan minuun. Suomen Kennedy. En minä kaunis ole. Komea vain. Pelkästään komea. Se riittäköön minulle ja sinulle. Joo, eli en tiennyt, että hän on kirjoituskynä kaverini, mutta hän on ja minä hänen. Hän oli kirjoitellut minulle tänään, että miten se on tämä tupakkahommeli, hei, sinistä tätä. Että eikö sininen? Mä ajattelin, mitä ei, kun poltan punaista, niin ajattelin, että siellä joku tyttö pottuilee, vinoilee minulle, haluatko sinistä norttia. Sitten muuten ajattelinkin, että minkä takia Suomen Kennedy Blue Boy joutuu polttamaan punaista red norttia. Nyt siellä USAssa Philip Morris vai mikä se on se, onko se pääjohtaja katsomassa selvästi. Se on huomenna sitten tehdas alkaa jauhaa sinistä norttia. Punainen heitetään helvettiin. Se on sininen nortti. Nyt vasta siis olen tosiaankin just ymmärtänyt. Minä olen polttanut 50 vuotta aivan väärän väristä jotain kommunistipunaista räikeitä. Vai olisiko se sitten sydän punainen? Mutta minullahan on sininen sydän. Blue boy, blue heart. Blue soul, blue hair, white blue, siis sinivalkoinen pää. Minähän olen suomalainen. Joo, mutta just tämä tyttö, niin todella kaunis, tumma, niin yllätyin. Kuva, valokuva ei ollut niin kaunis, kun hän on täällä silmieni edessä laivina. Sen sanoinkin hänelle. No poika, joko aviomies tai vakituinen, niin siellä kun minä kirjoittelin tälle tytölle ja hän kirjoitteli minulle. Me kirjoittelimme siis, ihan niin kuin minä kirjoitan sinulle sinne USAhan, niin minä kirjoitin pari metriä alempana istuvalle tytölle, tiedä vaikka olisi istunut hänen päänsä päällä periaatteessa, tai peppunsa takana. Niin se varmaan meni. Täytyypä uskalla kysyä, kun ollaan kahden hänen. Oliko sinun peppusi takana? On meinaan. Tai oikeastaan voin sanoa, vaan mannon. En ole katsonut ollenkaan. En ollenkaan, koska minä tiedän, että hän on varattu. Minä en varattu ja
sillä silmällä katsele, siis tuolla, millä hurmaan sinut. No joo, mutta se oli näitä tupakkajuttuja vaan, että sinistä norttia vai punaista norttia. Mutta tosiaankin niin tästä sitten sain aatteen, että punainen nortti on nyt siellä USA:n Philip Morris -tehtaalla. Se on nyt muutettava siniseksi nortiksi ja haudattava tämä punainen nortti. Minulla se niin kuin käy kyllä, ja te pelkäätte siellä Philip Morrisilla, vai mikä se oli? Oliko se? Eikö se oli Amerikan tupakka, kun se oli Amerikan tupakka? Mutta sehän nyt, tehän olette kaikki veljeksiä keskenään ne tupakkatehtaat. Teitähän kaikki muut poliitikot syyttää kaksinaismoraalisena pahuudestanne. Minä en, minä painostan teitä. Minä olen teidän ystävänne sisälämäni loppuun asti. Minä saan tupakat hautaankin mukaan, jos jää polttamatta. Punaiset nortit, tai sitten on ollut sinisiä, tietenkin. Eli sininen nortti tehdas alkaa huomenna sitten jauhaa siellä vaikka jossain pimeässä kellarissa. Okei, sovitaan näin. Mut joo, eli täällä on yksi tyttö, joka on minun kirjoituskaverini toivon mukaan tämänkin jälkeen ja näin poispäin. Ja me tunnemme toisemme ja näin poispäin. Ja minä olen häneen ihastunut, ihan voin avoimesti sinullekin sanoa sinne USA:han. Minä sanoin, että jos hän olisi poikamiestyttö, niin minä yrittäisin vikitellä häntä koko ajan. Tai no siinähän nyt kauaa menisi. Sanoinkin sen hänelle, että just minuuttia, sinä olisit minun tyttö sen jälkeen. Niin kuin sinäkin. Mutta lopetetaan nyt. Ja tulen takaisin. Katsotaan, mitä minä varmaan, tai jo kirjoittaa varmaan paperille jotain, mitä minä seuraavaksi sanon. Aha, nyt tuli poliisiauto tai ambulanssi minua hakemaan. Sinä olet soittanut, että siellä yksi hullu huutelee. Okei, no sit me ei enää varmaan tavata. Moi!